Nythän se on kuulkaa ihmiset sillä tavalla, että meikäläinen Sarpale on lähdössä Kaldoaiviin. Kyllä, 85 kilometriä sähköpyöräilyä siellä tiedossa. Ja lähden todellakin siis tällä meikäläisen armaalla Moterra SL1 sinne. Odotan innolla meidän yhteistä seikkailumme, mutta tässä tulee teille kysymys ja vaikutusmahdollisuus, nimittäin rengastu. Moterrassahan on tällä hetkellä takan dissektori Maxxikselta, tässä speksit ja edessä Minion DHF klassikko rengas syntyessään, tässä myös sen speksit, mutta mitäs tähän kannattaisi valita renkaaksi alle? Kaldoaivihan ei ihan kaikista järeimpiä endurorenkaita tarvitse, joten mikä olisi sellainen hyvä kompromissi maastorengas kyseiseen tapahtumaan? Jätä meikälle kommenttia, vinkkiä ja katsotaan myöhemmin, että minkälaiset Black Crown Tirellis tuohon kännäriin oikein pistetään reissunajaksi alle.